mitä sieltä Pekan hihasta ja rintakehästä sitten löytyy tässä vaiheessa. Eli Pekka lähtee taistelemaan tuo 85 kilon kippuun. Mies on tottunut tässä elämässä. Ei periksi anneta, tulee vastaan mitä tulee. Pekka Ahonen lähtee tuonne todellakin. Nelinen korkeus vitonen. Pekka Ahonen lähtee tuonne Raudan kimppuun. Siellä on rautaa tankossa 85 kiloa. Pistäkää vaikka ryppytaputusta tai mitä tahansa, mutta ryppyä tsemmataan. Kaikki Pekka nimittäin. Tämä mies on punkinaalla useammankin kerran ja nyt lähdetään katsomaan mitä Jöltä tekee. 85 kiloa. Näin Pekka nostaa tänään 20 kiloa, mutta todellakin pitää muistaa, että mies on 69-vuotias, eli siis Pekka on 20 kiloa tänään. Tässä vaiheessa se menee siitä, ja Raimo Tuotoinen lähtee sitten 100 kiloa kimppuun.